Jokerinen Veenuorten päävalmentaja Mika Niskanen, Veenuorten SM-sarjan finaalit edessä viikonloppuna. 2 voittoa vaaditaan mestaruuteen. Millä mielin päävalmentaja katsoo tulevaa? Odottavin mielin tietysti, ja nyt kun saatiin vielä Kärpät vastaan, niin vielä mielenkiintoisemmaksi tekee tämän homman. Pari kertaa oltu tänä vuonna lähellä voittaa heidät ja ei ole vielä sitä saatu. Nyt olisi viikonloppu, milloin pitäisi 2 kertaa heidät voittaa. Sitä lähdetään hakemaan kyllä ilman muuta. No, tämän takia ollaan reenattu tämä koko kausi ja pelattu näitä pelejä. Että on tämä ihan huikea, että päästään vielä ensimmäistä kertaa pelaamaan tästä pojasta. Minkälainen tämä matka finaaleihin on ollut joukkojen osalta? On ollut hieno matka, siis jos miettii koko kautta, niin tämä on ollut todella hyvää tekemistä ihan päivästä yksi lähtien. Että pojat on itse laittanut tämän tavoitteeksi tämän finaaliviikonloppuun ja siellä me ollaan nyt. Että nyt tämä puuttuu kakusta enää se mansikka päältä, niin sitä lähdetään hakemaan. Että. Ollaan noistu tappioasemista voittoihin, että on tämä ollut aika satumainen tähän mennessä ainakin. Toivottavasti päästään vielä päätyä asti. Mitkä on jokereiden vahvuudet? No selkeästi luistelu, työ, moraali yleensäkin, niin no, ne ei anna ikinä periksi. Et se kuvastaa aika hyvin toi Kalpan eka välieräottelu. Otti 4-0 häviöllä 2 erän jälkeen ja viimeisessä erässä vielä käännettiin se voitoksi. Niin siinä on moraalia ihan tarpeeksi, että ikinä ei anneta periksi. Että. No vahvuuteen pidän esimerkiksi joukkojen henkeä ihan todella mallikkaalla päällä, että luistellaan erittäin kovaa ja erittäin yhtenäinen joukko on tässä mukana. Kärpät tosiaan vastassa, kovin mahdollinen haaste. Millaista finaalisarjaa voidaan odottaa? Mä odotan, että siitä tulee itse asiassa kova temponen, mennään päästä päähän. Sitten pienet asiat varmasti tulee ratkaisemaan asioita ja erikoistilanteet. Että niitä pitää vähän tuossa harjoitella ja käydä läpi poikien kanssa YV:t ja AV:t valmiiksi, että mitä ne on odotettavissa vastustajalta. Ja omiin tietenkin se, että miten me saadaan oma ylivoima toimia, että se on aika isossa roolissa tulee olla. No erittäin tiukkaa sarjaa, että ei olla tällä kaudella vielä kertaakaan voitettu Kärppiä, että on erittäin tiukkaa peliä, erittäin intensiivistä peliä. Että. Siis Kärpäthän on tosi taitava, niin kuin mekin myös olemme, ei siinä mitään, mutta siis pelinopeus niillä on, ne paineistaa koko ajan, että todella sanotaan, että sarjan yksi parhaimmista joukkueista. Eihän siitä pääse yli eikä ympäri. Kova sarja tulossa. No, luistelee ihan älyttömän kovaa ja kääntää pelit erittäin kovaa. Ja hyökkäyspääs on tosi teräviä ja ylivoimat on erittäin vaarallisia. Että, no, mihin voitaisiin iskeä, niin varmaan siihen puolustuspää pelaamiseen. Että puolustuspäässä niillä on isommat ongelmat. Playereissa niin kuin aina se hetkessä eläminen on tärkeää, mutta mitkä asiat nyt korostuu ehdottomasti, kun pelataan paras kolmesta sarja. Kolme ottelua voi tulla 3 päivään, se on aika tiukka setti. Joo, siis latautuminenhan pitäisi lähteä, niin kuin ravintolepo pitäisi olla jo käynnissä pojilla, että tankkaaminen, juominen, tämmöinen, nämä pitäisi olla jo eilen alkanut, siitä on eilen puhuttu pojille jo. Ja sitten mitä lähemmäs ne pelit tulee, niin se joukko jo kumpi vähemmän jännittää, niin yleensä voittaa nuo pelit. Et pojat nyt uskaltaisi vaan heittäytyä pelille ja uskaltaisi pelata sitä peliä ja nauttia siitä tilanteesta, että ollaan päästy näin hienoon paikkaan nyt. Et näitä ei varmaan monta kertaa jokaisen peliuralle tuu, niin nauttisi nyt, että jos on ensimmäinen ja viimeinen, niin nauttisi siitä hetkestä. Sä oot pelannut hienoa kautta B-junioreissa, päässyt myöskin tällä kauden nuorten SM-liigassa debytoimaan. Laitan nippuun vähän omaa kautta tähän mennessä. Noi. Pelannut ihan erinomaisen kauden mielestäni, että loukkaantumisten takia pääsin A-junioreihin pelaamaan ja sitten vielä pääsin lisää vielä pelaamaan siellä. Et on tämä ollut ihan sika hyvä kausi tähän mennessä. Tämä olisi vielä se kruunu tähän päälle, että voitettaisiin vielä nämä vikatkin pelit. Mitkä asiat tulee olemaan tärkeimmässä roolissa nyt kun tuo finaalisarja alkaa, jotta se poika sieltä tulee kotiin? No, se, että ei luovuteta missään vaiheessa. Joka pelissä tulee niitä huonoja hetkiä, että ollaan vähän huonommillaan, mutta ei ikin luovuteta, että pelataan loppuun asti. Ja kestää, pelit kestää 60 minuuttia. Sekin nähtiin tuossa välierässarjan ensimmäisessä pelissä, kun noustiin 0-4 tappioasemasta viimeisessä erässä 5-4 voittoon.